Miko, mistä kipukaupalla syntyi ajatus lähteä matkaan Roosanauha-kampanjaan? Joo, se tuli itse asiassa mun äidiltä. Ja äiti eli Marjatta on, se on kipukaupan ensimmäinen työntekijä. Viime vuoden kesäkuussa hänellä todettiin rintasyöpä. Ja taisi olla jo elokuuta, kun hän soitti mulle yhtenä päivänä ja sanoi, että matkalla lääkärin oli tullut idea siitä, että mitä jos me tehtäisiin pinkki paljasjalkakenkä ja lahjoitetaan osa sen myynneistä Roosanauha-keräykseen. Niin kuin voi kuvitella, niin oli helppo sanoa, että kyllä. No miten tämä viime vuoden Roosanauha-kampanja onnistui sitten? Meillä oli tavoitteena, että saadaan vähintään 15 000 euroa kerättyä Roosanauhalle. Ja lopullinen summa taisi olla, se oli yli 26 000 euroa. Mulle ja meille kaikille kipukaupalla oli tärkeintä se, että äiti parani syövästä ja on päässyt palaamaan jo takaisin työelämään. Se on kyllä hienoa, että näin on käynyt. Paljonko kipukauppa lahjoittaa yhdestä myystä tuotteesta aina Roosanauha-kampanjaan? Me lahjoitetaan 7 euroa per myyty kenkäpari. Suhteessa hinta on nähden aika iso prosenttiosuus. Joo. Monta isoa kampanjaa joka vuosi, mutta kyllä Roosanauha on semmoinen, että siihen on niin kuin erityiskova panostus just siitä syystä, että siinä on iso merkitys taustalla, minkä takia se tehdään. Katsotaanpa nyt näitä tämän vuoden Roosanauha-kampanjakenkiä, mitä kipukaupalla on. Miksi just tämmöinen kenkä? Koska näissä ei tule kylmä kovillakaan pakkasilla. Ja pystyy mahdollistamaan sen jalkojen luonnollisen liikkeen talven ympäri. Ja väritys on Roosanauhan mukainen. Kyllä. Pinkki. Ja voin sanoa, että ainakin hyvän näköinen. Kyllä. Ja se, mitä mä haluan lisää näihin vielä, niin näitä on ainoastaan 2000 paria teetetty. Eli nyt kannattaa, jos mieli saada itselle omat talvipaljasjalkakengät, niin kannattaa olla ajoissa liikkeelle. Mie haastan kaikki suomalaiset lähtemään matkaan tämän vuoden Roosanauha-keräykseen.